Hyvää alkanutta vuotta 2025. Mulla on ollut tää YouTube-kanava vuodesta 2016 lähtien, eli noin 9 vuotta. Mä oon siinä aikana kerryttänyt itselleni yhden seuraajan, kuka lienee, julkaisematta kuitenkaan yhtä ainutta videota. Totta puheen, mä huomasin ton seuraajan ehkä tossa kuukausi takaperin, mutta siitä innostuneena mä päätin, että eiköhän tehdä yksi video. Nyt kun kerta kiinnostuneita, tai no ainakin yksi kiinnostunut on. Joten tässä se tulee, yhden tilaajan spessu ja samalla mun ensimmäinen YouTube-video. Tähän se tulee. Lievästä kamppeiden hankintasyndroomasta kärsivänä päätin hankkia itselleni kotateltan. Tai vaelluskodan, nimeä sinä. Ynnäsinpä kauppaan mukaan vielä telttaan sopivan kamiinan. Mikä oiva keino piristää helsinkiläisen loskaista loppuvuotta. Teltan pystytin kuitenkin Pornaisiin, juuri näköetäisyyden päähän perheemme kesämökistä. Kiinalaisvalmisteinen teltta on laatuaan Luxe Outdoorin Megahorn 3, jonka koukkaamasta versiosta löytyy mainio esittely vaikkapa Retkilehden YouTube-kanavalta. Sen turvin jätin pystytysohjeet tosimiestyyliin kotiin, mutta niin vain nousi teltta lopulta vuoden 2024 viimeisenä iltana uusimaalaisen tähti taivaan alle pitkän kiireettömän ähläimisen jälkeen. Ennen iltatoimia lähdin vielä yöretkelle lumettomaan, takuulla sysipimeään maastoon. Otsalamppu valaisi poukkoilevaa ja määränpäätöntä reittiäni hipihiljaisessa metsässä, jossa hieman toivoin kuulevani lehtopöllön huhuilua, se kun on sangen tuttu ääni näillä main. Mitään en kuitenkaan omilta askeliltani kuullut, joten huomio kiinnittyi taivaalle. Ihan säkki pimeetähän täällä on, mutta niinpähän vaan tuli tuohon pohjoiseen toi Otava näkyville. Katsotaan, jos mä saisin siitä kuvan. Kuuton taivas sai tähdet näkymään niin kirkkaana kuin vain suinkin mahdollista. Himmeämmätkin tähdet näkyvät paljalle silmälle, eikä Otavakaan loista taivaalla lähellekään niin selvästi omissa oloissaan kuin kaupunkiolosuhteissa katseltaessa. Minä taas palasin varsin omissa oloissani teltalle, sillä otsalamppu ilmoitti akun loppumisesta. No niin, nyt vihdoin teltassa syöneenä ja iltatoimet tehneenä. Meni aika kauan tämän teltan pystyttämisessä, koska uusi teltta, niin se ei tule ihan se pystytys tuolta selkärangasta. Sen lisäksi mä oon vähän kallioisella maastolla, niin sai aika monta kertaa kiertää kiristelemässä noita kiiloja ja naruja. Saan pingotettua tän sillä jotakuinkin nätiksi, vaikkei täällä ole sitä kukaan katsomassa. Sen lisäksi tää sisäjärjestys, no täällä ei oikeastaan ole nyt sisäjärjestystä, mutta teltta on onneksi sen verran reilun kokoinen, että sillä ei oikeastaan ole merkitystä. Täällä pystyy olemaan kyllä niin levellään kuin haluaa. Mä oon ensimmäistä kertaa nyt tämmöisellä kotateltalla, missä on kamiina. Ja näin tunnin lämmittelyn jälkeen, niin tää on oikeastaan aika kiva lisä tämmöisiin etelän vetisiin ja synkkiin alkutalviin. Ja täällä on aika lämmin, varsinkin tässä kamiinan vieressä. En tiedä miten tuolla teltan takareunassa, mutta tässä on ainakin ihan kiva olla. Rupesi ihan posket punottaa eikä hengityskään enää höyry, vaikka ulkona on varmaan -5 astetta. Ainakin tuntuu siltä. Oli pakko vielä käydä katsomassa sulkana noita tähtiä, kun ne oli niin kirkkaita. Huomiselle on luvattu lunta, mikä on ihan kiva tapa aloittaa uusi vuosi. Nyt mä odotan, että toi viimeinen puutosta palaa loppuun ja sen jälkeen mun puolesta vuosi 2024 on valmis loppumaan. Hyvästit kuluneelle vuodelle heitettiin sangen erilaisissa olosuhteissa kuin missä uusi alkoi. Yön aikana sadellut liki 10 sentin lumikerros valaisi maisemat kauttaaltaan toisenlaiseksi, ja vuoden ensimmäiset askeleet sai ottaa puhtaan valkealla hangella. Vaikka viime vuoden syntilistani saattaisikin kestää päivänvalon, symboloi neitsellinen hanki osuvasti vuoden aloittamista ikään kuin puhtaalta pöydältä. Enkä maltakaan odottaa, että pääsen testaamaan kotatelttaa seuraavaksi ihan tosi käytössä. Ai niin, yksi juttu vielä eiliseltä. Kävipä hauska juttu.
Nimittäin säikähdin ihan pikkasen. Tuohon teltan seinään lensi äsken, no siipien äänestä päätellen pyy. Lensi siis suoraan tuohon teltan seinään. Tää koko teltta heilahti. Se pyy osui tuohon seinään ja se liukui siitä tonne mun pään viereen. Sitten oli vähän aikaa hiljasta. Sitten se pyrähti siitä taas lentoon. Mä olin just nukahtamassa, mutta voi olla, että menee hetki ennen kuin syke laskee, ennen kuin saan uudestaan unen päästä kiinni. Hauska juttu. No oli kyllä hauska. No, hauska tai ei, niin mä aion tänä vuonna laittaa mun pitkäjänteisyyden sekä kuvalliset että verbaaliset tarinankerrontataitoni puntariin ja julkaista vielä toisen, ehkä kolmannenkin videon tänne YouTubeen tänä vuonna. Ei siis muuta kuin seuraavaan videoon. Siinä seikkaillaan toivottavasti Seitsemisen kansallispuistossa, jos nyt vaan rahkeet sinne asti riittää. Nyt moikka ja kiitos mielenkiinnosta.